No se olisi Arttu Saka Nummelasta terve. Tällä kertaa meillä olisi tämmönen harvinainen yksilö kyseessä kuin Seatin Cupra R. Erittäin siistissä kunnossa auto koriltaan sekä myös mekaanisesti. Ainoina poikkeuksena on ehkä täällä tämä. Muuten auto paalipinnaltaan niin erittäin hyvässä kunnossa. Muutamia kiveniskuja edestä löytyy, mutta siinäpä oikeastaan sen isoimmat asiat. Lasi on erittäin siistissä kunnossa. Pieni tommonen tossa. Muuten on auto erittäin hyvässä kunnossa. Renkaat ja vanteineen erittäin hyvässä kunnossa. Löytyy nastat nastamiehillä. Muuten ei autosta oikein ole sanottavaa. Harvoin tulee tällaisia yksilöitä meinaa vastaan. Auton sisälle kun mennään, on erittäin siistissä kunnossa sisusta. Täällä penkissä on tämmönen niin sanottu nirhauma melkeinpä. Muuten ei autossa. Autossahan on vaihdettu kaiuttimet. Popittaa hyvin. Kun istutaan auton sisään, laitetaan avaimet sinne sisälle ja käynnistetään auto, niin erittäin tasaisesti auto käy. Mitään tuulilasissa sen isompaa sisäpuoleltakin kun katsoo, ei ole näkyvissä. Ainoastaan täällä alhaalla on tämä viiru, mikä menee tonne asti. Muuten ei autossa mitään. Kurkataan sitten vielä meidän tänne takaluukkuun. Täältä löytynee kesärenkaat. Fiksussa kunnossa. Ja takatilaa löytyy. Mutta siinä olisi jollekin sitten seuraavalle kaverille ärhäkkä peli. Kiitoksia ja ollaanpi yhteyksissä. Moro!